What up kaikille, se on Nova täällä ja tervetuloa mun uuden videon pariin, oh my god! Hoidetaan tää nyt heti alta pois. Mä tiedän, että mulla on ihan saatanan iso kokoinen finni keskellä mun kaunista ja ihanaa naamaa. Se näyttää siltä, että siellä voisi jopa asua ihmisiä, se on sen verran iso. Mut tosiaan, kun tää finni ilmestyi mulle, niin mä halusin tsekkailla netistä kaikkia vinkkejä, että miten mä saan sen lähtemään helvettiin mahdollisimman nopeasti. Ja mä en nyt sinänsä löytänyt mitään apuja siihen, mut mä löysin ison kasan lifehacks-videoita. Te varmaan kaikki tiedätte, mitä ne on, koska suuri osa teistä on 12-vuotiaita ja te syötte ja paskotte niitä videoita joka ikinen päivä, niinku jatkuvasti. Joten mä halusin vähän tsekkailla, että mikä tää lifehacks-boomi on, mistä kaikki nyt puhuu. Mä kiinnitin huomioon yhteen videoon, missä on 12 ihan sairaan hullua lifehacksia. Ja tää on kuulemma video, jonka joka ikisen pitäis nähdä. Joten mä ajattelin, että mä haluan näyttää tän teille. Mutta ennen kuin lähdetään tsekkaan näitä lifehacksia, niin mä haluan antaa shoutin 3 uudelle tilaajalle. Jos sä haluat saada shoutin mun seuraavassa videossa, tilaa mun kanava, kommentoi tilattu ja paina tykkäystä. Eli shoutout Mäkki, Mopots ja Laku. Mut sen pidemmittä puheitta, lähdetään tsekkaan näitä lifehacksejä. Okei, eli tää ensimmäisen idea on selvästi se, että jos sä oot saanut kokea sitä huonon numeron, niin sä voit vaan pyyhkiä sen sun koenumeron pois ja vaihtaa sen ihan miksikä vaan sä haluut. Tässä on sillä 2 ongelmaa. Ensimmäinen ongelma on se, että kun opettaja on jo tarkistanut sun kokeen, siitä jää, voisin ainakin kuvitella näin, jonkunlainen merkintä sen opettajan johonkin tietokantaan. Että okei, Jani-Petteri, 4-, tulee olemaan koditon. Ei jatkoon. Joten se ei oikein auta, jos sä niinku lähdet muokkaa sitä numeroa, mikä on siinä paperilla. Toinen juttu on se, että jos sä et ole ihan täys idiootti, niin kuin oikeesti hidas älyinen yksilö, niin sä saatat huomata, että hei, ehkä tota koetulosta on muokattu. Osaatteko sitä veikkaa, mistä huomaa? No siitä, että tohon paperiin tulee melkein reikä. Jos sä et saa laturia irti jatkojohdosta, niin sun elämässä on niinku paljon isompia ongelmia kuin se laturin irrottaminen. Ja sun oikeasti kannattaa ottaa yhteyttä lääkäriin tai johonkin ammattiauttajaan. Mä oon pahoillani, mut sä et tuu selvii. Sä kuolet 1 tai 2 vuoden sisällä johonkin. Ja se juttu, mihin sä tuut kuolee, on varmaan yhtä tyhmä kuin tää lifehacksi, mikä tässä tullaan näyttää. Ai niin, ja by the way, siinä laturissa on noin reunat, mistä saat se irti. Onneksi näitä videoita tehdään, koska mä en olisi ikin tiennyt, miten mä saan mun laturin pois jatkojohdosta, jos mä en olisi nähnyt tätä, ja nyt mä tiedän, osta ilmapallo, sehän se oli. Mitä mä oon niin tyhmä, että mä en tajunnut? Tiedätkö sen tunteen, kun sä et voi vaan laskea ja nostaa pöntön kantta niin kuin normaali ihminen? Mulle tulee se niin kuin muutama kerran viikossa. Se on niin ärsyttävä ongelma. Niin kuin pieni osa musta on silleen, että ehkä tää on parodia ja ehkä mä oon se tyhmä, että mä en taju vitsiä. Jengi ei selvästi tosta ratiosta päätellen oo joko tajunnut sit tätä vitsiä. Tänne on huomannut, että videon tekijä on ihan täysin niin kuin tosissaan. Koska aluksi mä ajattelin, että kuinka hauskaa se olisi, jos sitä oikeesti tehty niin kuin tosissaan. Mut nyt kun mä tajun, että tää on, niin mä oon silleen, että onpa masentavaa. Tuo kännykän näyttö ei oikeasti ollut silleen niin mitenkään niinku paskanen. Siinä oli vähän pölyä, mitkä saat niinku puhallettua pois. Mutta eihän siinä ole mitään järkeä. Käy ostaa tommoset vihreät mönjää, sit vaan länttää se sun kännykän ruutuun. Ja sitä saat ehkä pienen osan sitä paskaa pois siitä. Joten hyödyllistä. Along with Captain Gooding, and there we saw the men and boys as thick as hasty pudding.
Hirveen paskaa, mitä mä oon koskaan nähnyt. Joo, mut ne on vaan kaikilla on erilainen maku. Sä et voi enää edes sanoa tota tässä vaiheessa. Hei, tulkaa katsoa mun ruisku CD-levypidikettä, eikö se oo hieno? Ja kun tää ei oo semmonen juttu, että hei, tää on tosi luovaa, että niinku, mitä mä en ite ajatellut tätä. Vaan päinvastoin, tästä tulee semmonen fiilis, että wow, tää oli ihan vi***n tyhmää. Miten kukaan ajattelee tätä? Ihan kun tää video vaan koittais ajaa ihmisen hulluksi. Tääkin on sit ihan just in case, jos tulee semmonen tilanne, että sulla ei ole vaan yhtäkään lautasta sun kämpäs. Ja sen sijaan, että mä kävisin hakee niitä lisää, niin mä ostan vesimeloonin ja teen siitä lautasen. Wow! Ja tällä tavalla sä teet siisti bongin sun kokistölkistä. Mut miksi sä et vaan voi juoda siitä tölkistä? Eikö se olisi silleen helpompaa? Ja ootteko te huomannut, että joka ikinen tämmönen lifehacks-video sisältää kohtauksen, missä käytetään kuuma liimaa? Se voi olla vaikka joku 5 minutes craft, missä sä koitat flirttailla naiselle. Kuuma liima pyssy saman tien, niinku ehdottomasti. Ja se voi olla siis kohtaus, missä vaikka autat vanhaa mummoa kävelee tien yli. Sä voit liimaa ne autot kiinni asfalttiin, että ne ei pääse liikkuu, kun se mummo kävelee tai jotain. On siis olemassa kauppoja, missä myydään tommosia kännykän pidikkeitä, ja ne maksaa joku 3 euroa, ja ne näyttää muutenkin vähän fiksummalt kuin toi räpellys, mikä vittu toi ikinä onkaan. Niinku okei, se on hyvä olla luova, ja se on siisti juttu, että ihmiset vähän niinku pistää niiden aivot raksuttamaan, mutta nää on periaatteessa tutoriaaleja siitä, mitä sä teet helposta asiasta 2 kertaa vaikeampaa, ja musta tuntuu, että se ei auta yhtään ketään. Sä pilasit täysin hyvän kännykän kuoren. Ja teit sen tietenkin kuumaliimalla, mikä ei yllättänyt mua ollenkaan. Tämä oli semmonen video, jonka mä haluaisin tuoda teidän tietoisuuteen, koska mä haluan auttaa teitä. Ja jos siellä on joku, joka oikeesti löysi apua näistä sen arkipäivän askareisiin, niin sulla on oikeesti niinku vakiahtoa, miten tämän tyyppiset ihmiset elää ja niin kuin toimii normaalielämässä. Tarvitaanko ihan aina kuumaliimaa? Kommentoi ihmeessä alle. Joo, mulla jäi tästä videosta semmonen aika niinku silleen masentava olo. Tuli tossa synkkiä ajatuksia. Mä en vaan tiedä, miten joku on näin tyhmä. Mä en niinku, se oikeesti itkettää, että ihmiset on näin tyhmiä. Okei. Ehkä pitää vähän liioitella, ei se on niin vakavaa. Hei, jos sä haluat, että mä reagoin näihin jatkossa, niin tykkää videosta. Tai vielä parempi, jos sä haluat, että mä testaan näitä oikeassa elämässä, niin laita kommenttia ja näitä vähän supporttia tällä videolla. Mut hei, mä lähden nyt ryöstämään puolustuskyvyttömiä ihmisiä. Nähdään seuraavassa videossa. Ehkä mä saan siis Rolexin käteen, kuka tietää. Mut se oli Nova, ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Peace!